Luku 9. Ja kaiken tämän isäni näki ja kuuli ja puhui asuessaan teltassa Lemuelin laaksossa, ja erittäin paljon muutakin, mitä ei näille levyille voida kirjoittaa. Ja kun nyt olen puhunut näistä levyistä, katso, ne eivät ole niitä levyjä, joille kirjoitan kansani täydellisen historian, sillä niille levyille, joihin kirjoitan kansani täydellisen historian, olen antanut Nefin nimen. Niitä siis sanotaan Nefin levyiksi minun oman nimeni mukaan, ja myös näitä levyjä sanotaan Nefin levyiksi. Kuitenkin minä olen saanut Herralta käskyn tehdä nämä levyt nimenomaan sitä varten, että niihin kaiverrettaisiin kertomus kansani Jumalan palveluksesta. Toisiin levyihin kaiverrettaisiin kertomus kuninkaiden hallituksesta sekä kansani sodista ja riitaisuuksista. Nämä levyt ovat siis suurimmaksi osaksi Jumalan palvelusta koskevia, ja toiset levyt ovat suurimmaksi osaksi kuninkaiden hallitusta sekä kansani sotia ja riitaisuuksia koskevia. Herra on siis käskenyt minua tekemään nämä levyt jotakin hänen viisasta tarkoitustaan varten, jota tarkoitusta minä en tunne. Mutta Herra tietää kaikki alusta asti. Niinpä hän valmistaa tien, minkä kautta saattaa täytäntöön kaikki tekonsa ihmislasten keskuudessa. Sillä katso, hänellä on kaikki valta kaikkien sanojensa toteuttamiseen. Ja näin on. Aamen.